Okei, sit käydään hakee. Check this out. Bitch. Ohohohoho. Kuulis ton Eat Dirt, Commie Pico. Ei kun sehän tässä on, kato, että Suomihan on niinku taas niinku messissä Alien Relic-homma tuolta. Siis tää on joku lastenpeli. Ei oo tää. Kato. Ui. Siis tää... Toi siipiminen jos silloin hyvä. Oh! Käviks tästä samalla tavalla? Ei! Venäläiset on liian kovia. Any chance I could steal you away for an evening? Älä välitä tästä. Mä kokeilin. Oikeesti. Hei, tää on K18 peli oikeesti. Follow me. Sinne tänne hyökätään. Eli no siis tää on niinku Battlezone. Tässä on yhdistetty niinku semmonen taktiikka keräyspeli niinku siihen, että sit niinku ollaan itse yhtenä on ukkelina, vaikka niinku kommennetaan. Tää on niinku, eli tää on niinku parhaimpia pelejä, mitä on koskaan tehty, vaikka tää on vähän tommonen vanhempi. Oot sä aivan Ja on. Ja sit tää on niinku semmonen, että nämä tehtävät on ihan mielettömän hyvin suunniteltu tässä offensi. Saataisko me tää napattua? Nyt on kyllä AP:t loppu. Ammu. Älä sitä tähtäintä käytä. Okei. Die motherfucker. Sulla ei oo AP. AP:t loppu. Au! Juoksee. Venäjän valta kaatuu. Kyllä nää tippuu. Commander, this is Hover Tug 1. We've got the cargo. Okei. All in cargo. Following. Ai fucking hell. Utility. Done. All in cargo. Follow me. Following. Okei, tuutteks te sieltä? Come on. Let's go home. Multiple CCA units on an attack run. Recycler here. Joo, jotain kotipuolustaa. Defensive unit. Oh man! Jee! Nyt menee recycleri. Eikä oo totta! Ei oo totta! Ei mennyt vielä. Pitää mennä sinne auttaa. Mulla recycler on vielä hetken hengissä. Yes! Sit on taas toinen. Okei. No tuli vaan tulee. Onks mun Skoden jäljellä? Oo. Tot tulee oma tapu. Yes! Katsotaan saadaanko se taak kotiin. 3. CCA contingent is feeling their losses and has been ordered to stand down. Area secure. Prepare for landing the full force. Commander, Hover Tug reports object has been secured. Yes, me hoidettiin tää. Yeah! No glowing one. No mä en halua sitä glowing valtaa nähdä kyllä. Okei. Onks mulla AP tai ei? Ammu vaan. Yes. Mikäs se siellä? Näin täällä on ihan niitä killsittiä. Ei tää on niinku... Oh.